Alright, se on Vespa tässä, morjes. Mulla on pari keissiä nyt tässä käsittelyssä, eli mä käsittelen tämmöistä keissiä, kun Baltic Princessiltä on heitetty tavaraa mereen, ja sitten toinen keissi, mikä käsittelee EU-parlamentista selvinnyttä korruptioa, ja sen lisäksi mä vähän kyselen sitten siihen liittyen, että olisikohan Suomessakin korruptio. Mä en esitä mitään vastauksia, vaan heitän siihen loppuun vaan kysymyksiä. Mutta eli pientä rake on tulossa nyt sitten, päivän rake tässä. Tässä on nyt kaksi keissiä, mitä käydään läpi. Eli eka on tämmönen Baltic Princess-sviitistä on Itämereen paiskuttu tavaraa, ja sitten se tyyppi on täällä sitten kommentoinut, ottanut vähän tos kuppiin, niin kaikki tyhmiä päähänpistoidit tulee, ja meillä on vähän semmoinen idea, että kaikki tai ei mitään, sitten kun mennään, niin mennään isolla. Kaikki hyödyt on maksettu. Ja sitten ainut anteeksi pyytä, mitä tehdään, on se, että on jääty kiinni. Eli tämä on se kaikista, tämä on se, niin kuin kertoo kaksivuotiaan ihmisen tasosta, että hölmöillään kännissä, ei oteta vastuuta omista tekemisistä. Jos se oikeasti tuommoista meininki on kännissä, sitten ei pitäisi juoda ollenkaan. Jos se känni aiheuttaa sen, niin älä juo sitten ollenkaan. Et kyllä pitäisi osata hallita sitä omaa kännitilaa myös, tai mitä kännissä tekee. Ollaan pahoillamme, että tästä on tullut näin iso soppa. Eli ainoastaan siitä ollaan pahoilla, että on tullut iso soppa, ei siitä, mitä ollaan tehty. Eli tämä on kaksivuotiaan tasolla. Ja mä oon nähnyt tämän videon, ja siinä tyypit on silleen, siinä on useampi tyyppi, ja tämä yksi tyyppi rupeaa heittää sieltä vaan niin kuin kalusteen yksitellen mereen, ja sit se naureskelee, ja sen kaverit naureskelee siinä. Eli hän on niin kuin kaksivuotiaan tasolla, hänen mielestä on hauskaa, että niin kuin hän on matsomies, kun hän heittelee tuonne kalusteita. Mä kirjoitan mun vastineen tähän, kirjoitan kun näytän teille vastineen, minkä mä kirjoitan Facebookiin, mä ajattelen, että mä käyn sen nyt läpi. Ja Jiri Kersola oli tässä muistaakseni Facebookista kanssa joku, siinä oli, mun mielestä oli jakanut se video, jota kommentoinut, niin hänellä oli myös Facebookissa hyvä juttu. Mutta mä kirjoitin tälleen, vittu mitä sekoilua. Näin tämän videon, missä porukka viskoo laivalta kalusteita mereen. Tyhmää idioottimaista käytöstä. Tota ei alkoholin juomisella selitellä. Ja kun kerran selitetään, niin olisi paras olla sitten jatkossa kokonaan juomatta, jos ei osaa ton verran hillitä omaa käytöstään alkoholin alaisena. Porukka naureskelee porukassa, kun viskovat mereen tavaraa. Tossa ei ole oikeastaan mitään hauskaa. Uutisessa tämä tyyppi ei pyydä edes anteeksi. Pahoittelee lähinnä sitä, että asiasta tuli iso kohu. Pahoittelee siis vain sitä, että jäi kiinni. Omaa käytöstään hän ei kaadu eikä pyydä sitä anteeksi. Vittu mikä huomion hakunen nössö. Henkisesti epäkypsä nilkki, joka luulee olevansa macho, kun heittää laivan kalusteita mereen kalojen kiusaksi. Tuollainen käytös on henkisesti kaksivuotiaan tasoista toimintaa. Paljon machompaa on estää tällaista sekoilutoimintaa, jota kukaan tässä porukassa ei tehnyt. Kaikki vaan naureskelivat mukana. Itse olisin rauhoitellut tilanteen ja varmasti moni muukin, jolla on vähänkään aivot tai sydän tallella. Sitten oli kommentoinut uutisessa. Otettiin 12 tuntia tuossa kuppia, niin kyllä siinä tulee kaikkia tyhmiä päähänpistoja, toimitusjohtaja perustelee. Meillä on ollut vähän semmoinen idea, että kaikki tai ei mitään. Sitten kun mennään, niin mennään isolla, hän jatkoi. Siis mitä vittua, sitten kun mennään isolla. No, vedään ranteet auki samalla. Jos haluat olla se kaksivuotias leikkipoika isolla, kaikki tai ei mitään, niin hyppää takaperivoltti itse sinne vetään. Ei tossa mitään vaikeaa tai hienoa ole heitellä kalusteita mereen. Jokainen osaa tehdä sen, eikä siitä hyödy ketään mitään. Lähinnä aiheuttaa pelkkää myötähäpeä. Ja en yhtään ihmetellyt, että tässä porukassa ei ollut yhtään muijaa mukana. Että siellä oli niin kuin viisi äijää tyyliä ja porukka nauraskelee. Et luultavasti ne, niin kuin, jos siellä on joku yksi tai kaksi muijaa ollut, ne on lähtenyt heti menee, kun ne on niin kuin nähnyt, että mitä vittua. Että tässä ei ole mitään järkeä. Tämä on niin kuin lapsellista toimintaa. Ja vielä kun toimitus... Ja tämä oli vielä toimitusjohtaja. No ainakin toimitti ja johti kalusteet mereen. Varmaan firmakin on todella menestyvän, kun tuollainen tyyppi on toimitusjohtajana. Mikä firma mahtaa olla kyseessä? Tuossa ei mun mielestä mainittu tuossa iässä jutussa, ja jos mainittiin, en kattonut niin tarkkaan. Ymmärrän, että kännissä voi välillä mennä vähän lapasesta, mutta jotain rajaa pitää olla, tai sitten jättää juomatta kokonaan. Ja pitää jotain vastuuta olla myöskin se, että okei, me maksettiin ne joo. Ei se tarkoita sitä, että jos on raha maksat tuommoiset, että tehdään ja sekoillaan. Et ei se niin oikeuta sitä, ei se oikeuta sua olemaan idiotti, että sulla on enemmän rahaa hoitaa asioita. Vai sitten otetaan vastuu, sitten pyydetään anteeksi ja se sanotaan, että ei tule toistumaan. Ja nöyrästi pyydetään anteeksi ja sitten homma hoidetaan sillä tavalla, että ei jatkossa tehdä sitä. Ja sitten ehkä
jatkossa ei juoda ollenkaan, jos ei osata sitä niin kuin, muutosta niin kuin pitää hallussa. Et jos sä et oma itse, jos sä oot alkoholin orja, toihan niin kuin alkoholismi, että sä oot alkoholin orja, tai sit sä oot, niin kuin, se ei välttämättä alkoholismi, mutta se on ainakin semmoista, sun itsehillintä pettää ja muuta, niin tuommoinen, toi on niin kuin hävettävää käytöstä. Et niin kuin, jos sä et selvinpäin oot tollanen, mutta sä oot käännissä tollanen, niin kannattaa tosiaan sitten miettiä, että juotko ollenkaan sitten. Koska kaikilla alkoholia ei selvästikään sovi. Okei, se oli raket tästä. Mennään sitten tuohon korruptiokeissiin. Eli no, Hesaristakin löytyy välillä hyviä juttuja ja näitä nyt tulee koko ajan enemmän ilmi. Ja koska me eletään sitä aikakautta, että korruptiot kaikki aukenee pikkuhiljaa, niin kortteja tulee auki sieltä. Korttitalo rupeaa kaatumaan. Ja yleensä se lähtee just täältä näistä pienistä tekijöistä. Että siellä ei ole heti nämä isot päämiehet, ei ole niinku syytettynä, vaan se lähtee täältä. Joskus se lähtee ylempääkin, mutta ainakin julkisesti lähtee tota alhaalta. Eli mistä jutusta mä puhun, on tämä EU-parlamentin varapuhemies Eva Kaili pidetetty Ebelyssä korruptiojupakasta. Onko tämä virolainen? Katsotaan. Belgian poliisi. Belgian poliisi teki ratsioita pidetyksessä EU-parlamenttiin liittyvässä korruptiotutkinnassa. Pidetty joukossa entinen euroedustaja ja merkittävä AY-johtaja. EU-parlamentin vasemmiston ryhmä vaati täysistuntoon keskustelua lahjusskandaalista. Okei. Täällä on 5 ihmistä ainakin pidätetty liittyen tuohon korruptiojuttuun, mikä liittyy Persianlahteen. Eli tähän liittyy nyt Qatar tähän ja jalkapallon MM-kisat ja niin edespäin. Ja tuolta Eva Kaililta oli löydetty se 600 000. Kotietsintä yhdessä poliisi takavarikoi noin 560 000 euron edestä käteistä matkapuhelimia ja tietokoneita. Kätessähän oli pelkäläislehtietojen mukaan löytty Panzerin asunnosta. EU-parantilupaa ei haluttu kommentoida poliisin ratsioita Lesoirin mukaan. EU-parantilupaa täyttää yhteistyötä Belgian viranomaisen tutkinnan aikana. Käsittääkseni tältä henkilöltä oli löydetty ne käteiset. Eli korruptiojupakka, mistä noi käteiset on? Mitä on tehty? Mistä ne rahat on niin kuin saatu? Mihin ne liittyy? Kenellä on noin paljon rahaa pestä? Ketä hyötyy rahanpesusta? Ketä omistaa niitä isoja firmoja, mitkä sitä rahaa pesää ja niin edespäin? Eli näitä kysymyksiä esitetään. Mutta nyt esitetään Suomeen liittyen kysymyksiä. Okei. Onko tällä kytköksiä VEF:ään? En ole tutkinut tämän kysymys. Liittyykö Sanna Marini samoihin juttuihin? Tuskin liittyy tähän keissiin, mutta olisiko muita juttuja? Kulkeeko rahat Sveitsin kautta? Panama-paperit, muistatteko missä? Panama-paperissa oli mun mielestä suomalaisten nimiä. Siitähän kerrottiin, se ei koskaan johtanut mihinkään. Miksi ei johtanut Panama-paperit mihinkään? Siellä oli suomalaisten nimiä myös. Mitä suomalaisia nimiä siellä oli? Löytyykö se tietoa, piilotettiinko sitä asiaa? Okei, sitten mennään näihin, mitä mä tänne postaukseen sitten myös kirjoitin lisää. Niin miksi Sanna Marin kirjoitti yksin alun perin koronatukipaketiksi merkatun paperin ulkomailla ja vasta sitten vei sen eduskuntaan? Täysin protokollien vastaisesti. Eli Sanna Marin kävi silloin hämärästi siellä ulkomailla. Mä muistan, mikä se keissi oli. Se kävi siellä valtion maksamana. Ja sitten ei oikein kerrottu, se on niin kuin joku lomamatka tai jotain bla bla bla. Ja sitten yhtäkkiä se oli allekirjoittanut siellä semmoisen paperin, minkä pitäisi eduskunnan allekirjoittaa. Hän oli yksin allekirjoittanut sen ja sitten se vei sen eduskuntaan ja sitten se allekirjoitettiin. Sen jälkeen media kohtasi Sannan ja se oli, mä muistan, kun se oli ihan naama punaisena. Se ei vastannut mihinkään kommentteihin, se otti heti sairaslomaa. Onko tuo koronatukipaketin esitys, toi budjetti julkinen ja siihen liittyvät tiedot? Jos ei, jos niitä ei julkisesti saatavilla netistä. Jokaisella, nyt huom, jokaisella kansalaisella on oikeus pyytää nämä tiedot. Mä en tiedä, mistä nämä kysytään valtionkonttorista, mistä näitä julkisia tietoja voi hakea. Ossi Tiihonen, Akin lakiapu voisi tietää tässä nämä muut lakityypit, pyytäkää tämä julkiseksi, joku ketä tietää, missä haetaan. Mä voisin itsekin lähteä selvittämään, mä haluan tietää, mä haluan nämä asiakirjat julki. Eli mikä se budjetti on, mikä tuli koronatukipaketin nimellä?
Sen verran mediassa siinä kerrottiin, että jonkin verran jotain vuosi silloin, se kokonaan ei vuotanut, mutta jotain siitä vuositietoja, niin siinä oli aika paljon muutakin, kun siinä ei ollut mitään, että okei, rokotteita tänne ja maskeja tänne, vaan siellä oli kaikki ihme jotain laivajuttuja. Mitä siinä nyt oli? Siinä oli kaikki epämääräisiä juttuja. Sen takia se julkiseksi, koska silloin hätätilan takia niin piti yrittää mennä nopeasti sumplia ja kaikkea, ja Sanna Marin edes sitä kommentoin ja niin edespäin. Tämä on todella hämärää. Sen takia mä esitän kysymyksiä. Onko tuo esityksen budjetti julkinen? Jos ei, saako se julkiseksi? Jos saa, niin mitä me saadaan se julkiseksi? Miksi maksamme vieläkin koronatukipaketin nimellä olutta pakettia vuosittain ulkomaille? Aluksi se väitettiin olemaan kertaluontoinen, joka oli valhe. Miksi sitä valheteltiin? Miksi ne valehtelee, että se on vain kertaluontoinen, jos se ei kerran ollut? Ne ties. Jos ne on allekirjoittanut sen, niin on hyväksynyt sen, niin kyllähän nyt pitäisi tietää, onko se kertaluontoinen vai onko se jatkuva. Miten sä voit allekirjoittaa jotain, mistä sä et tiedä mitään? Joko sä et tiennyt, jolloin sä et voi allekirjoittaa semmoista, jolloin se on mitätön, se pitäisi nyt mitätöidä koko homma. Ja toi on idiottomaista toimintaa, tosta pitäisi niinku erota ja potki porukkaa pihalle. Tai sä tiesit, jolloin sä valehtelit, jolloin sun pitäisi myös pyytää anteeksi, sut pitäisi erottaa ja lähteä vittuun. Eli miksi meillä valeheltiin siitä? Hämärä oma. Mitä tuo paketti sisältää? Mitä rahasiirtoja kenelle? Kenelle on mennyt? Kiertäänkö niitä epäilyttäviin firmoihin? Mitä ne summat on? Kenelle summat ne menee? Tarkkaan ottaen, mihin käyttöön ne rahat menee? Mihin on kirjattu, että ne menee? Että mihin käyttöön tarkkaan, esimerkiksi meneekö nämä vaikka näistä näin meillä on rokotteisiin ja näin näin autorenkaisiin ja näin näin. Mitä ne on ne jutut, mihin ne menee? Kuka hyötyy niistä rahasiirroista? Onko jotain kytköksiä? Onko jotain sijoituksia niissä samoissa firmoissa näillä henkilöillä, jotka sen tukipaketin teki ensisijaisesti Sanna Marinilla? Saako ne jotain hyötyä siitä? Plus tämmöisiä mielenkiintoisia juttuja, että mitkä on Sannan julkiset tulot? Kuinka paljon Sannan kerrotaan, että se tiedetään? Kuinka paljon Sannan tiedetään tienaavan? Sen lisäksi, mitkä on Sannan omistukset? Jos se tienaa X määrän, niin onko nämä omistukset siihen niin kuin verrattavissa? Onko sillä isompia omistuksia, joka heti herättäisi hämärää juttua? Kuinka paljon Sannalla on esimerkiksi Sveitsin tilillä rahaa? Liittyykö Sanna Panama-papereihin? Mä nyt puhun Sannasta, mutta tässä on muitakin, mutta Sanna on nyt tämän koronatukipaketin ekana vetänyt maaliin. Niin hän on ekana listalla nyt mun mielestä näissä. Ihan näin, nämä on kysymyksiä, mitä julkisesti jokaisen pitäisi meidän kansalaisena kysyä, koska meidän verotuloja on siellä. Ja jatkossa voitaisiin miettiä sellaista systeemiä, missä ei tarvitse siis valtio ja verotuloja ollenkaan, mutta mä kerron siitä myöhemmin sitten. Miksi media puhuu aamupaloista, mutta ei tästä miljoonien miljardien tukipaketista? Muistaako joku, mikä se, oliko se 4,5 miljardia, mikä se summa oli? Saisi olla 9 miljardia, jos me saatiin 3 miljardia takaisin. Se tuli, sit oli EU-tukipaketin nimellä, koronatukipaketin nimellä, mitä nämä meni. Näitähän on niinku useampi. Sitten oli se Kreikkaa menevä juttu, se oli aikaisempi. Näitähän on paljon näitä kusetuksia ollut. Mahdollisia kusetuksia, mitkä oli todella hämäriä. Eli miksi media puhuu aamupaloista? Mikä on ihan pieni summa, mutta ei tästä miljardien tukipaketista. Miksi huomiota siirretään johonkin aamupaloihin, mutta tämä miljardien juttu siirretään sivuun, mikä on niin kuin suurempi juttu. Tämä on se, mitä median pitäisi käsitellä. Eli miksi media suojelee ja nuoleskelee Sannaa? Eli Sannasta puhutaan aina positiivisessa valossa. Oi, nyt se oli linnallisuus, ihana puku oli taas. Oi, se oli Vogelinjas. Oi, kyllähän nyt Sanna saa myös välillä vähän pilettää ja pitää hauskaa. Vaikka vetäisi kokkeella, ihan ok. Eli miksi media suojelee ja nuoleskelee Sannaa? Kuka rahoittaa mediaa? Kuka rahoittaa meidän valtamediaa? Mistä rahat tulee? Mitkä on suurimmat mainostajat? Mitkä on suurimmat rahoittajat mainostajien lisäksi? Tuleeko raha jostain muualta kuin mainostajilta? Kuka päättää, mistä media puhuu ja mistä ei? Mitkä vaikuttaa siihen, mistä media puhuu, mitkä ei? Ketä päättää siellä mediassa ja ketä vaikuttaa siihen, ketä päättää? Rahavirta voi olla yksi semmoinen. Okei, mä vähän teille kerroin, nämä piti olla kysymyksiä. Te voitte loogisesti päätellä. Onko Sannalla vaikutusvaltaa Suomen mediaan tai muilla kytköksillä, jotka liittyy nyt tähän Sanna? Jos nyt yhdistellään näitä pisteitä,
Et media suojelee, nuoleskelee, siirtää huomiota sivuun, ei sitä oikeita kysymyksiä. Niin onko Sannalla tai jolla muulla vaikutusvaltaa Suomen mediaan, joka sitten vaikuttaa tähän juttuun? Miksi fossiilimedia ei tutki koronatukipaketin sisältöä ja rahankulkua? Siitä tehtiin joku pieni juttu, sitten vuodettiin jotain, mutta miksi sitä ei niin kuin enempää käsitellä? Miksi sitä ei ole tehnyt joku motti tai joku tämmöinen kriittinen? Miksi sitä ei tehty kriittistä dokumenttia? Miksi sitä ei tehdä päivittäin jotain juttua, että nyt lisää selviä tästä ja tästä tästä? Miksi ei sitä oteta niin kuin vaikka, sitten voisi tehdä vaikka viisiosaisen jakso, missä käsittelee niitä budjetteja ja kytköksiä ja niin edespäin, ja tutkia vähän Sannaa ja Sannan tiliä, Sannan tuloja, tämmöisiä. Sitten voisi lähteä liikkeelle. Eli jos tämä EU:n korruptio selvii, niin miten Suomen korruptio? Onko semmoista olemassa? Onko olemassa Suomessa korruptio? Tämä olisi yksi, mistä voisi lähteä tutkimaan sitä asiaa. Alright, tämä oli tämmöinen video. Ja Vespa kuittaa, me nähdään tulevilla videoilla tämmöiset raket, tämmöiset jutut. Hei, tätä toimintaa voi tukea sitten tuolla videoalueella tiedot, tiliteodot. Se menee Suomen Galaktisen liiton tilille. Eli samalla tuette Suomen Galaktista liittoa, siellä on tulossa myös jäsenlehti. Ja samalla tuette mua sen kautta. Ja nämä on niin kuin tämmöinen hyvä symbioosi meillä. Te, minä, Suomen Galaktisen liitto, yhteinen korruptiorinki tässä sitten. Näin. Hieno homma. Ja niin. Kyllä mun mielestä, jos tämä nyt selviää, tämä... Niin, no voi, tutkitaan Sanna Marinin rahasiirrot, niin mä lupaan antaa sitten omat rahasiirtoni julkiseksi, jos Sanna Marin antaa omat Sveitsin tilit ja muut julkiseksi, niin mä annan kaikki omat tiedot myös julkiseksi. Koska hän on valtiolla töissä, ne on julkista, niitä pitäisi olla, nämä budjetit ja muut esitykset pitäisi olla julkista tietoa. Sitten yksittäisen kansalaisen totta kai on yksityisyys, mutta mä voin myös julkistaa ne, jos Sanna suostuu julkistaa ne. Ora, toivottavasti toi ei ole piippaillut toi mun kone tuossa taustalla, jossa tuli blim blim blim, niin sit tuli. Hommaa voi tukea rahallisesti, jos haluaa. Jakakaa videota eteenpäin, tykätkää ja tilatkaa. Se on niinku todella hieno tapa tukea tätä toimintaa, että me saadaan laajentua tätä informaatiota eteenpäin. Nämä on sellaisia kysymyksiä, mikä jokaisen pitäisi nyt esittää. Ja sitten jos haluatte edistää tätä asiaa, niin te ketkä tiedätte, pyytäkää se budjetti julkiseksi. Pyytäkää se itsellenne ja jakakaa sitä jossain mediassa. Laittakaa se jonnekin nettisivulle ladattavaksi. Ja saman tien tämän lisäksi myös valtion kansan edustaja tulee nimi siitä, että ne edustaa kansaa. Eli me voimme pyytää myös Suomen vuotisen budjetin ja rahasiirrot, kaikki rahasiirrot, mihin ne menee, miltä Suomen OYAP-yrityksen tililtäkö ne menee ilmeisesti siltä, ne enää Suomen valtion, mikä tämä nyt on, LV-rekisteri, mikä se on tämä. Tämä, missä kaikki firmat on, niin Suomi on myös siellä, siinä rekisterissä. Niin kaikki ne rahasiirrot, mitä sieltä on vuoden aikana mennyt, mille tilelle ne menee, kuinka paljon menee, julkiseksi, kiitos, ja nettiin. Meillä on oikeasti tietää. Ne on kansanedustajia, koska ne edustavat kansaa ja meillä on kansana oikeus saada kaikki julkiseksi. Samoin Sanna Marinin sähköpostit, kaikki sähköpostit julkiseksi. Ne on myös tietoa, mitä voi pyytää ja ne on myös sitten vaadittavassa julkista tietoa. Meillä on kansana oikeus, on olemassa lait myös tähän ja pyydettäessä niitä on pakko antaa kaikki nämä informaatiot. Eli vaadimme... Näitä ei voi salata, esimerkiksi näitä tietoja, jos ne salaa, okei, joku voi sanoa, että me salaamme nämä, emme ilmoita näistä. Silloin he rikkoo lakia. He rikkoo lakia silloin. Ne voi vetoa sitten siihen, että okei, no, vaikka joku on salaista tietoa sen takia, että vaikka Venäjä saisi tietää. Okei, sitten on tietynlaisia aseellisia sopimuksia ja muita, mitkä voi olla salaisia, mutta itse asiassa nekin pitäisi olla julkista tietoa, ihan kaikki. Tällaista. Pyytäkää. Nyt pistetään hommat rullaamaan. Jos meistä jokainen vaikka 10-50 ihmistä jaksaa tehdä sen, että tekee tälle asialle jotain, pyytää sitä tietoa. Ja ensimmäiseksi joku voi laittaa tuonne kommentteihin, että mistä sitä tietoa saa, mistä pitää pyytää valtion kansliasta, mihin se tietopyyntö laitetaan. Ja sitten
mahdollisimman moni laittaa sinne, niin se riittää, että edes meistä kolme saa ajalla yksi edes laittaa sinne nettiin sen julkiseksi, niin silloin me ollaan sitä homma saatu. Me voidaan jakaa sitten yhdessä sitä informaatiota ja lähteä tutkimaan, kun se on varmaan aika monta sivua se Suomen valtion budjettikin. Niin jaetaan se osiin, jos se on vaikka 500 sivua. Jaetaan se osiin, että meitä on vaikka 50 ihmistä, jotka tutkii, niin jokainen katsoo 10 sivua. Sitten sieltä on haaleviivaa epäilyttäviä kohtia. Niin me voidaan tehdä tutkivaa journalistista työtä ja jakaa sitä informaatiota eteenpäin. Olette tärkeitä. Tästä tuli tämmöinen 20 miisan pläjäys. Ootte rakkaita. Jakakaa, tykätkää, saa lahjoittaa. Kyllä te tiedätte homman. Te tiedätte homman nimi. Ja nyt rahalle tulee oikeasti tarvetta. On erilaisia projekteja, mitä mä oon tässä tekemässä. Ja tuun tekemään videon myös siitä. Oon nyt lähtenyt uusiin projekteihin, koska mä en ole enää Suomen kansalainen. Mä julistan myös sen täällä videolla. Mä en ole enää Suomi Oy AB:n kansalainen henkilöorja. Mä en ole henkilö, vaan mä oon luonnollinen ihminen. Mä en ole henki. Mä en ole kuollut henki merellä, mitä niin kuin Amerikassa niin kuin siellä lakiteknisesti ne käyttää tämmöistä termiä. Mä oon luonnollinen ihminen. Mä tuun kertoa siitä myös. Mä teen siitä elävän ihmisen asiakirjan, ja mä en tule käyttää mitään passeja, en edes normaali passi. Se meni syyskuussa pois voimassa, se hävisi pari päivää sitten, ja mä en tule käyttämään sitä passia ollenkaan. Mä en tarvitse sitä. Koska silloin, kun mulla on luonnollisen ihmisen elävän asiakirja, mä kerron siitä, miten se tullaan tekemään tulevilla videoilla. Tilatkaa kanava. Ja muutakin tärkeää mielenkiintoista informaatiota on tulossa. Ootte ihan niin. Ja nyt on tarkoitus, herättäkää se sisäinen leijona. Me ei olla mitään kissanpentuja enää. Suomen vaakunossa leijona, se on tarkoituksella. Sen takia, että se leijuna alkaa kohta karjua sillä. Tiedätte homman nimen. Nyt on aika nousta takajaloille. Näyttää ne kynnet. Se on morjens.